rikoksia, mutta mun mielestä dekkari on juuri se, jossa se rikoksen selvittäminen tekee siitä sen omanlaisensa. Ja itse asiassa mun mielestä tuommoinen dekkarirakenne, mitä mä nyt olen noin 4 kirjaa tuossa kirjoittanut, ja tuo perinteinen dekkari, eli suht kohta alkupuolella tapahtuu henkirikos ja sitten meillä on poliisitiimi, joka lähtee sitä selvittämään ja mennään sinne aika lailla loppupuolelle, kunnes homma alkaa selvitä ja sitten meillä on siellä yleensä vielä jonkinlainen, ei nyt ihan Agatha Christie kautta Poirot-tyyli, mutta jonkunlainen tällainen hetki, missä puidaan se tapaus läpi ja mun mielestä itse asiassa dekkari, ainakin tällä tavalla kirjoitettuna, se muistuttaa aika paljon tuommoista tieteellisen artikkelin rakennetta, jossa on ensimmäisenä johdanto, jossa lukija perehdytetään siihen asiaan ylimalkaisesti ja sitten me kuvataan mahdolliset koejärjestelyt, sitten me tehdään kokeet, me analysoidaan lopputulos ja viimeisenä siellä sitten tehdään johtopäätökset ja analyysit lopulliset ja viitataan vielä tulevaisuuteen, että miten tästä voisi tätä tieteellistä tutkimusta vielä jatkaa, mitä vielä pitäisi tutkia. Olen huomannut, että tällainen perusdekkari, mitä mä kirjoitan, ei salapoliisiromaani, vaan poliisiromaani, se noudattaa aika pitkälle samantyyppistä kaavaa itse asiassa. Ja kyllä mä olen sen huomannut niin kuin itselleni kaikkein läheisimmäksi ja luontevimmaksi, ehkä tuosta tutkijataustastani. Ja mä tykkään kirjoittaa sellaisia dekkareita, jossa todella niin kuin poliisit joutuu paneutumaan siihen rikoksen tutkintaan oikeastaan voidaan sanoa, että yritän kirjoittaa sellaisia dekkareita, joita itsekin tykkään lukea. Mä tikkaan kauheasti noista englantilaisista rikossarjoista, Morset ja Nuori Morse, Yorkshire etsivät ja nämä. Itse asiassa ne oli oikeastaan myös osana innoittamassa siihen, että miksi mä lähdin näitä kirjoittamaan, haluaisin itse kokeilla. Kysyt muuten äsken, unohdin vastata, että miksi tarinat sijoittuu sinne Lappiin. No sieltä olen kotoisin ja siellähän se sydän edelleen on. Tuossa uusimmassa kirjassa, mikä tapahtuu tuossa rajan pinnassa, eli Torniosta, ihan siitä kaupungin edustalta Pikisaaren rannasta, joka on kesäisin suosittu uintipaikka, löytyy ruotsalaisen kaivosprofessorin ruumis. Ja pahaksi onneksi tämä median lempilapsi, ruotsalainen kaivosprofessori, on viime aikoina touhunut molemmin puolin länsirajaa. Ja kun Torniossa pidetään sitten tämä poliisikomentajien palaveri, todetaan, että tässä on mielettömän laaja tutkimus alkamassa. Ja koska Sonja Friberg Tammisaaresta kotoisin on alun perin tietysti ruotsinkielinen, kotiutunut kyllä Rovaniemelle hyvin, niin tekevät sellaisen päätöksen, että jotta tästä tutkinnasta, joka aloitetaan Suomen ja Ruotsin puolella, niin jotta siitä ei tulisi Ruotsi-Suomi maaottelua, niin lähdetään liikkeelle sekajoukkueen, eli Sonja Friberg siirtyy tukemaan Luulajan läänirikospoliisia, joka vastaa Pohjois-Ruotsin tutkinnasta, ja komissaario Markus Edelman saa sitten Rovaniemen KRP:hen tukea Haaparannan rikospoliisilta, josta ruotsalaispoliisi Mikael Mikko Vuojärvi saapuu sitten Rovaniemelle tukemaan, ja tällä varmistetaan tämä 2 tiimin jatkuva yhteydenpito. Ja kuten rajanpinnassa on tapana, niin molemmin puolin rajaa osataan puhua samaa kieltä, eli suurin osa myöskin siellä Ruotsin puolella länsirajan pinnassa niin osaa tätä meidän kieltä, joka on siis Peräpohjolan murteiden eräs alalaji, jota minäkin puhun, eli tiedän kyllä mihinkä paikkaan se H pitää panna, mutta ei meköhän sitä joka paikkaan panna. Eli ruotsalaiset sanoo tornedal svenskaksi tätä, ja se on myös keskeisessä osassa tuossa mun kirjassa. Joo, mikä se olisi kysymys? Rakenteesta. Mä oon